Niin. Päivää. Moro. Täällä ollaan tien päällä oltu nyt tuota niin. Mihin aikaan meille heitti? Nyt on siis lauantai joku viikon 7 lopulla. En muista kyllä päivän määrää. Tien päällä on oltu jostakin 8. Oliko 8? Ollaan hirveäs kankala syömässä tankkauspäivää ja muuta. Niin. Nyt on se päivä sitten, kun tuota eskaloittuu tuossa minun uuden harrasteauton hakuun. Ja tuota, niin. Nyt olemme menossa hakkeen. Käydään tässä vielä matkan varrella ehkä jotakin katsomassa, mutta tuota, päämäärä on melko selkeä. Eihän sitä vielä tiedosteta. Ei ihan sataa varmaksi, mutta kyllä mä sanoisin, että kyllä me tullaan joku auto mukaan täältä pois, mutta tuota, katsotaan nyt mikä tulee. Tässä vaiheessa ei ihan 100% varma, vaikka mä oon melko varma, mutta en oo ihan 100 varma. Voi tulla muuttua. Katsotaan miten viikonloppu on. Nyt syvään me kaapeen. Maki. No niin, nyt aletaan Juuson kanssa syömään tässä. Päästään jatkaa matkaa sitten. 12:30 kello lauantaina. Isot mega-ateriat tuossa. Juuso ei voi syödä ilman ketsuppia. On tää pahakin miehen ketsuppi. Ihmettelen. Mistä juttu? Mitä juttu on ei? Tekö ei oo kukaan nimmaria tullut pyytää vielä. Sun. Kuitenkin porukkaa tässä ja niin. Me ollaan täällä. No ne ei vaan, ne oli vissiin Tanskasta tai jostakin, että ne ei vaan tunnista. Niin, ei ne vissiin näitä suomenkielisiä katoon. Muistatko, silloin viimeksi kun oltiin täällä, niin tuntui ihan mustalla Sallingerillä morjistamme. Niin joo. Joo, paitsi ettei se ollut täällä, mutta niin. Kuitenkin. Ei niin, ei, no, mutta tällä korkeudella. Joo, jossakin täällä. No niin, matka jatkuu. Miten asiassa mennään tästä Hirvaskankalta Jämsää kohden siellä pysäyttää. En tiedä, siellä on yksi auto, mitä käymä katsomassa. En tiedä, onko mahdollisuutta kuvata. Katsotaan. Eikä me ihan varmaan tiedä, mutta mitä nää Juuso eppäilet, että mä oon sanonut kuitenkin, että kyllä me nyt jonkun auton kanssa täältä tullaan poissa. Niin, tullaan tuota, jos tullaan. Mitähän on turhaa liian pitkälle? No on vittu kyllä mulle sen verran kallis reissu tämä, että kyllä me tullaan jonkun tötterökästä. Nähän olit sen verran sanonut Oskarille, kun olit sanonut, että se on kuitenkin nyt oikea merkkinen auto. Niin. No se on. Näin se on. No tää jatketaan matkaa. Meillä on ihan kauhea paskakeli. Täällä tulee näkö lunta ja on tullut semmonen 7 metriä tänään aamuna. Siellä on Dusteri.
70, 340, Orkkis 340, eli tämä on niinku Dusterien Graalin malja tämä auto. Oikein siistikuntoinen laite on kyseessä. Ja näissä on nämä pyöriät mittarikki, mitä ei näe kovin monessa Dusterissa. Mielenkiintoinen kampe on. Mikä? Sehän on Plymouth. Oikeanmerkkinen auto. Onko nyt Juuso oikeanmerkkinen auto? Nyt on oikeanmerkkinen auto. Minä tulin Jarmolta hakkeen tätä auto. Ei muuta kuin tuota... Kättä päälle ollaan vähän aikaa väännetty. Me on Jarmon kanssa, onkaan me varmaan puolitoista kuukautta viestiä niin. Vaihdeltu Essun taas. Ja tässä on tätä autoa, mitä mä silloin kun meidän Cap Verden videolla näkyy, tämä auto itse asiassa kojelaata näkyy siinä Cap Verden vilimissä, kun mä käytin käynnissä. Ja mulle on tarjottu varmaan 30 autoa ja tosiaan hintaluokassa 13-60 000. Ja en löytänyt semmoista autoa, mikä olisi niin paljon itsellä lämmittänyt kuin tämä 70 Dusteri. Ja tämä oli nyt nimenomaan se, minkä mä halusin. Että tämä oli heti silloin, kun mä tulin kahtoon tätä. Mä silloin tultiin tuosta pihaa Annan kanssa ja muuta, niin tuota, mä kahtoin heti päälle, että tämä on kyllä aika makia. Ja sitten tuota, kun istahin auto, niin se oli heti niin oma auto. Niinpä, kyllä se vaan tuntee. Niin se on sama, mitä kauppaa tekee, mutta kun se tuntee koto niin sydämessä, niin se on vaan sitä mieltä selvä. Näin se on. Ja eikö ollutkin silleen, että sulla on nyt ollut tämä vissi joku pari vuotta? Joo. Mutta sulla on ollut tämä auto nuorena miehenä. Joo, 35 vuotta sitten. Joo, siinä on jo pitkästi historia. Niin, ja siis mä vaan pelastin sen tuolta Keski-Suomesta. Ja tuota, no, pari vuotta se on tässä nyt ollut. Ja, no, emmeltä pitää vähän huonoa ideana myynä, mutta tämä autokauppa on. Tämä oli nyt mulle hyvä idea. Tämä oli just semmonen Dusteri, mitä mä oon ehtinyt. Tämä on ihan täydellinen. Ja sitten täytyy muistaa, että on Suomi-auto. Että näitä vaan ei ole niinku pikkulohkolla. Ja... Niin tämä oli 8-auto kuitenkin alun perin. Tämä on ollut 8-auto ja tehostajilla ja erillispenkeillä ja keskikonsolilla ja lukkoperällä. Ja... Niin niitä vaan ei ole. Niin kyllä. Tässä maassa, tällä hetkellä. Kyllä. Joo, mulle on varmaan 10 Dusteria tarjottu. 2 oli Orkkis V8-aattoa. Ei kun 3 oli Orkkis V8-aattoa, niistä 10. 1 340 oli. Ja sitten tuota, niin tämä oli se Orkkis 318-aato. Ja sitten yhtä palasina olevaa 318 Orkkis-aattoa tarjottu. Mutta 10 3 oli Orkkis-aattoa. Ja sekin on vissiin aika paljon. Ei niitä oikeasti edes niin paljon. Ei ole. 90% kutosta tehtyä. On. Ja se oli hyvä, kun vaihdettu Jarmon kanssa viestiä tuossa, niin sitten löytyi se 340 Orkkis Dusteriinkin, niin Jarmo kysyi heti, mutta tämä ei taida olla keskikonsoli. Mä sanoin, no vittu, ei ollut siinä, tässä on nekin. Niin, Milika, kuvaapa täältä, on ne vissiin vilahtanut siinä videolla, kun tässä on tuota. Täältä löytyy, mikä on Dusterissa erittäin harvinaista, niin löytyy nuokin. Ja Orkkis penki. Kyllä, Orkkis-penkit. Siellä se on. Ja ne on vielä hyvää kuntoiset, pikkusen vänkerin penkkiä korjata ja muuta, mutta tuota niin... Kyllä. Ja sitten on ihan makia tuossa. Nämä pistetään ihan lämpenteekin, mutta ei tämä niin saadaan tuonne kyyttiinkin sitten. Aika mukavasti. Ja kyllä se siinä on ja kun mä Juusollekin sanon, että katsotaan, että tekeekö se vielä sen samasta väksyn mulle, kun mitä teki ekaa kerran katsota kerran, niin tuntuu, että enääpi vaan maistuu vielä. No niin. Ja tää on sulla ollut pitkä linja auto ja mä lupaan pitää sitä hyvää huolta ja tuota niin. Oho. Erittäin paljon kiitoksia vielä kerran autosta. Tämä on mahtava. No niin, jatketaan. Tän Kiinan turpoja. Täällä ollaan ote. Turpo siihen laitetaan, se on se leivä. Turpo vai Urpo? Turpo vai Urpo? Kumpi? Urpo saa on jo turpo. Urpo saa jo turpo. Joo.
Tämmönen tää oli hotellisointu tää hotelli. Tää olekaan tullu kotissa. Ei oo. Se on vapaasti hengittävä täysin mekaaninen moottori. Vapaali on vapaa, niinhän sitä sanoo. No joo, mun toinen, toinen mopaari on nyt vapaari. Täällä oli ihan tuota hotellisointu, niin ei oo respaa eikä mitään, tämmönen ovikodisysteemi. Ihan kätsäkkä hotelli oli tähän saumaan. Tuolla on jo määrätty, minkälaisen näet etsi. Mikä vittu sen, turpoko siinä on? No tuplaturpo. Hmm. Onhan kaksi kaasutintakin. Niinhän tuo näyttäisi olla. No olisi sivuus. Keltainen koneen huonekin. Tää on melkein niinku samalla tavalla. No niin, ja sä näet sen. No, tuota. Pitääkö mä näitä sänkyjä vähän laittaa erilleen, mutta ei niitä kyllä ole ennenkään. Mutta sanotaan tähän videolle, että me laitetaan nuo sängit erilleen. Joo, kyllä me siirretään. Osta saa ainakin tilaa. Tilaa on tuossa. Täällä on niinku tämmönen painialue. Tuossa ei tuo kalustus ei ole tuossa kohti oikein ihminen. Ja vaan tänne nyt on tullutkaan nukkumaan. Ja tosiaan aamulla lähdetään Oulua, kun me nyt katsellaan joku ruokapaikka, missä käydään syömässä. Auto on nyt tuota niin saattiin mukavasti tuonne tuota niin tuo hotelli ihan ettei. Siellä oli just soppelisti oli tuossa paikka ja kaikki silleen ok. Ja viilikset on pakko sanoa tuosta dusterista itselle, niin voin sanoa, että koin jonkunlaisia vaikeuksia ihan oikeasti, että minkä mä valin. Tavallaan kun oli mahdollisuus valita aika laajassa skaalassa ja kävin kahtoakin useampaa auttua ja Juusokin oli osassa reissussa mukana, mitä käytti. Juuso ei ollut ihan kaikista niistä nyt hirveän innostunut. Mutta varmaan sen, mitä sä näet, niin saa tästä ihan, sä tälle näet, että varmaan peukkua verrattuna niihin muihin. Joo, tuo oli. Ei mennä lähtiä edes mukaan joka paikka, mitä käytti kahtelle. Viime homma. Se on tuo Juuso, kun se on eri vuosikymmenellä syntynyt, niin se ei ihan ymmärtänyt kaikkia niitä vehkeitä, mitä minä halusin käydä katsomassa. Olivat kuulemma pappojen aaltoja. Mutta tosiaan niin sen verran niin tuossa innostuksissa on tuossa, kun Jarmon kanssa poristiin siinä, niin tuota, Jarmo kertoikin siinä ihan mukavasti. Se on ollut sillä aikaisemminkin tosiaan 35 vuotta sitten tuo auto ja nyt ollut jonkun vuoden. Se oli ollut tosi pitkä, oli 10 vuotta seissyt ja siinä oli joku pelikani mennyt turpiin, niin, tai se oli mennyt itse asiassa syyleriin tuossa vehkeessä, että se oli syyleri rikki ja oli ropeili painunut sinne. Ja tässä Jarmo kertoikin tuohon videolle, niin se oli se hakenut takaisin itselleen ja viksenut ja nyt muutaman vuoden ajellut ja nyt se on sitten minun auto ja eli 70 dusteri, Orkkis V8-auto, tullut tehtaalta 318 sella. Orkkis Suomi-auto, sillä vissiin joku arvo on Suomessa. Henkilökohtaisesti mä en avaa hirveästi laita sille Orkkis Suomi-autolle tuota niin painoarvoa, koska todennäköisesti, jos me mietitään, niin Juuso se meidän paronikin on alkuperäinen Suomi-auto. Siinä on aika paljon kaikkia virityksiä, mutta tässä ei ole mitään. Tämä on räpeiltämätön vehe, että olipa sitten Orkkis Suomi-auto tai mitään, niin tämä ei ole räpeiletty yhtään. Kaksi lisämittaria, tai no kolme jo on siinä kierroslukumittarikin laitettu. Ja lisämittarikin oli siististi laitettu. Taisi olla öljynpaine ja lattaus ja sitten oli laitettu tuo kiekkamittari. Mutta onko autometeri? Ei ole. Ei ole autometeri. Tämä on haittaa. Pitää saada sen 8K-taulullahan se pitää. Pitää vaihtaa automateria. Niin, vai sullakaan mulle antaa automateria, kun sulla on nyt vaan autokakeja valikoimassa tällä hetkellä. Vai onko sulla automateria? Olis sulla se yksi ahtopainemittari kyllä. Sehän oli automateria. Sehän pannaan tullut. kyllä mä veikkaan, että ei tuo tuu nyt mitään. Katsotaan. Se on tota, minä olen saanut kuvatodisteita, niin siellä on kumi palannut dusterilla. Jarmo laitteli mulle silloin kuvia ja tuota, sitten se käy oikein mukavasti. Niin tuota, mä luulen, että siinä aika nyt, mukavasti. Niin mä luulen, että se on niin tuossa käyttöauton roolissa mulle just se, mitä mä nyt kaipaan. Kaipaan, että mä
heti kun tiet kuivaa, niin mä ajan siihen, kun lumeet tulee uudestaan joka päivä tuolla autolla. Flitsadissa ei ole mitään vikkaa, mutta on se harrastaminen mennyt vähän tylsemmäksi, kun oli tuommoisia tallisäilytysautoja. Mä ihan oikeasti, mulla on yleensä aina toinen auto ollut, että mä sillä ajan koko kesää joka päivä kaikki ajot, ja nyt mulla on semmoinen auto. Ja tosiaan aurkis 70 Tusteri Suomi-auto V8, toki 3-18. Sitten se, mikä osoittautui oikeasti todella harvinaiseksi, niin kuin Jarmo sanoikin, että niitä ei ole, eikä kyllä paljon olekaan. Eli tuossa on ollut tehtaalta konsoli ja erillispenkit. Ja se on vissiin aika harvinainen. En tiedä valmistusmäärien suhteen, mutta ainakin Suomessa harvinainen. Jopa se 340 auto, mikä käytti Jorkkis 340 kahto, niin se oli padisiitille ja sitten niin rattikarahkalla. Onpahan nyt yksi konsoliauto mullakin, mulla on Sargerikin rattikarahkalla. Mutta siinä on niin paljon vääntöä, ettei siinä tarvitse vaihteita vaihella. Mä oon aina sanonut, että ne pitää olla sohvapenkeillä. Niin onkin. Mutta mitä se tuossa Dusterissa, kun se on niin pieni auto, niin hyödyttää se sohvapenkki, kun ei siihen keskelle maukku. Kai kuitenkaan. No koiramassari mahtuisi kyllä. Mutta. Tosiaan, ja on räpeiltämätön auto, ja sitten ei ole edes pahemmin ruosteta. Etulokaasua ja tuon lasikuittua, se siinä on. Sen verran sitä on muutettu, sitä autoa. Muuten aika hyvä, ja joskus on varmaan maalattu. Mutta originaalivärikin mahtanut ei olla keltainen. Miten lieneekö se konehuone on kyllä musta, eikö se pitäisi olla. Se on varmaan vejetty jossakin vasa mustaksi. Sitä se Jarmo itsekin sanoi, että ne, kun on maalannut se auton, olisi pitänyt maalata koneen huoneen keltaiseksi. Mutta ei se haittaa mitään. Musta käy ihan hyvin. Lähetäänkö syy? Lähetään syy. Ja käyvääpä tekniikka läpi, hei. Sehän jäi kertomaan. Siis Orkkis on ollut 3-18 auto. No se on sanottu ainakin 20. Se on 25 kertaa sanottu. Mutta nyt se on 360 pikkulohko. 904 laatikko, se oli rempattu viime vuonna, tai toissa vuonna, en nyt muista, niin kuin sanoin, että Jarmolla pari vuotta alussa, niin kuitenkin 360 viritetty, pikkusen viilattu, en tiedä yhtään miten kulukkee, varmaan kulukkee, kuulemma ajettu varttimaaliakin joskus silleen, ja siellä oli ollut 750 tuplapumppu kaasarikin paikalla, ennen kuin Jarmo oli vaihtanut sitten tuommoisen, onko se nyt 600 Edelbrocki. 904 rempattu laatikko ja 83 varttinen lukkoperä 323 välityksellä. Oikein makia paketti, erittäin makia paketti. Nyt mä oon nämä 8 minuuttia puhunut tässä paskaa. Hyvä, jos joku jakso kahtuu. Ei mitään, jos ei jaksanut, niin se on täysin ymmärrettävä. Nyt me lähdetään syyn. Mennäänköhän me sinne sauhuun, missä nämä olit. Juuso nähtiin viime kesän Vilimillä siellä saunburgerissa. Oliko se viime kesän? Niin. Oli viime kesän. Silloin joskus, kun mä juhannuksena värkkäilin. Se oli sen paljon parempaa. No joo, niin varmasti oli, mutta Juuso oli siis Katarinan kanssa silloin siellä, niin ymmärrän kommentin kyllä, ei sinne mitään, mutta se on nyt pärjättävää tällä. Mutta jos Juuso nyt jotakin, niin maksako Katarina silloin teidän ruuat, kun kävitte siellä? Mä muista. Et muista. Ei sitä tiedä, no saattaa se vaikka maksaa. Ai jaa, no niin justi. Mä en edes pysty edes silläkin liippailemaan, kun mä ajattelin, että mä maksan nuo. On se vittu, se on kovua. 43-vuotiaan miehen elämä on kovua. Ei mä pystykin liippailemaan 30-vuotiaan naisen kanssa mitenkään, mutta lähettää syömään silti. Lähet. Ei me sitten lähettykään sinne saahunko. Sehän sattui, että siellä oli kokkisairaala. Siellä oli tullut vissiin riplatti kokille, niin ei sinne pystynyt mennä. Oli sairas tappaus siellä, niin me ei sitten. Mikä se tuo foorumonkki on? Tuolla on joku paha.
On se kellari kerran. Neljä apinaa. Mietin, jos me mentäis sinne, niin sillä olisi 6 apinaa. Joutuis tuon teepin kevään vaihtamaan. Niin. Joo, katsotaanpa miten löydetään tuota. Tuo sopisi aamupalaa. Siinähän muutakin ruokaa. Mikä niin. Se tuo? Tuossa. Ei kun niin, se on se, niillä on varmaan omat ruokat. Mikä me otettiin? Formankis mennä. Sekin. Siellähän burgereitakin. Siellä saas wingsejä ja snacksia ja... Mutta mä nyt jo alakoon sitä pizzaa. No se on, joo. Aattelee. Joo, se oli napolilainen pizza homma. Siinä se on. Pizzalle me lähdetään. Lähdetään vaan. Mä käyn vaan tuolla sitten täydentää, jos ne oli liian pienet. Joo. Liian pienet. Tehdään. Nyt pitää ruveta navigoimaan. Se oli pumma pizza ja baari, niin sinne lähdetään. Juuso se tuntee nämä etelän kaupungit, se tiesi tämän pummapizzaparin, niin... Mä oon käynyt täällä, että täällä ei silloin saa ollut. Niin. Ei tarvinnut edes navikoreen. Tässä on joku kulumapaari ja... Deli. Deli ja pakeri. Mulla näytti tuo navigaattorille vähän eri suunta. Vähän se on sitten. Mä oon saatu nää musta. Pikku buddhaa siellä tuolla. Karhun kyllikkeen. En minä ole tälläkään. Mainostaisiko se tuommoista? No on se pumma sitten. Siinähän se. Käsinäkö? Tämä on pumma homma. Niin. Ei muuten kuin sinne vaan. Tuonne vai? Juuso kuuntelee puhelintasi. Siis tänne tultiin pummaan. Pummin pizzeria. Tää oli niinku napolilainen pizzeria. Tää voi olla hyvä. Ainakin nuo kaverit on tehnyt nämä pizzataittajat, eli Hanssi ja Aappo noita pizzoja. Ne on levitä. Ja pojaa tossa asemaan. Katsotaan miten ravintola tää onnistuu. Varmasti ihan jees. Saakin tuota... Plankki. Se on muistaakseni näin vähän. Maistetaanpa tämmöstä... No vähän vaalia. Niin tää on niinku dusterivärinen olut muuten. Maistetaanpa tuota... Joo. Ai että... On muuten hyvä olut. Nelosplankku. Vieläkö pizzat saadaan kuski tyytyväiseksi. Mä en tiedä, voiko saada tyytyväiseksi, mutta sille saadaan jotenkin raivo pieteltyä. On karo. Tämä on pizza. Tuo on jartsa. Tämä on pizza, tuo on jartsa. Joo, se on pizza. Andujaan. Näyttää kyllä hyvältä. Joo. Nyt tämä on mielenkiintoinen, kun meillä on tuota noita... Jusokas noita yhteisiä kavereita tuossa Hanssi ja Aappo terveisiä vai jos satutte video kattoon. Niin ne pojat ne osaa tehdä nämä napolilaiset pitset, kun ne on opetellut sen tekkiä niin kuin insinöörit tuota, haavuttaa niitä, missä ne tyyny alla ja kainalla osaa niitä taakinnoita ja viikkotolokulla ja muuta. Niin voi sanoa, että on syönyt niin kuin parhaat pitset Hanssi ja Aappon tekemänä. Niin katsotaanpa nyt, kun ravintolasta ottaa tämmöisen, että miten se toimii. Joskus on syönyt, mutta en ole niin osannut nyt ajatella, viimeksi on tämmösiä syynyt tosiaan. Taisi olla, olisikohan Hanssi tehnyt viimeksi vaan. Kato. Joo. Aletaanko syömään? No miltä se maistuu? Sinne se katosi. Just muisteltiin Juuson kanssa meidän ensimmäisiä yhteisiä aatosekkaita tuossa. Ne oli hyviä aikoja, simppelempiä aikoja kuin nämä, mutta ei no se, niin. No joo, ei niistä se enemmän. Hyviä juttuja. Mitä sanoisit Juuso pizzasta? Hyvä pizza oli, mutta mulla ei ole hirveänä vertailupohjaa, mä en ole näitä tämän tyylisiä pizzaa. Napolilaisia, niin. Päässyt oikein koskaan syömään. Mutta yhdestä viitteen niin pizzana, miten arvioisit? Kyllä mä sanoisin, että joku neljä puoli.
Joo, kyllä. Ehkä nelonen. Semmoinen nelonen. Kyllä. Joo, niin kuin sanoo tuossa, niin Aapo ja Hansi kavereista, niin tuota, ihan yhteisiä tuttuja, niin tuota, ne tekee näitä pitsoja. Ja... Mä hiukset pystyn. Pojille isot peukut, ne ei ole mitään tosiaan vittu leipureita kumpikkaan, niin tuota, ne on opetellut tuo homma ja tekee ihan helvetin hyviä pitsoja, niin sanoisin, että mä antaisin tälle semmoseen, mäkin sanon 4+. 4+ oli hyvää, mutta että niin kuin, ei ihan päässyt se Aapo ja Hansin tasolle. Että ne teki kyllä niin pitkällä hartavalla, että mä ajattelin, onko niitä ravintolalla oikein mahdollisuus tekemään siihen. Mähän pyörittelee niitä palloja, saatana. Ne on kuukauden kakkaa pakkasessa ja välillä tyynyn alla ja milloin missäkin. Niin ei ole se niin vaikea. Mutta erittäin hyvä. Kyllä mä annan 4,5. Oli se niin hyvä tähän. Kuitenkin silleen ajattelin, että ei avaa hirviä meläkyä tänään tankkauspäivä ja silti maski mun hyvä. Pitäisikö ottaa tuosta ollut? Maki. Jos nyt toiset vielä unilääkkeeksi. Juu. Mä olin hyvä alu. Joo, no, kyllä. Tää on tämmönen, tää on niinku Dusterin kunniaksi tämmönen keltainen. Joo. Ei se ihan oikeesti keltainen. Tälle lähetäkö kuvaa, niin tuosta näyttää Dusterin veriseltä, mutta... Voi vittu, tää on järkevää juttu. Joo, lainattu. Ai vitsit, se on komii. Nyt tultiin syömästä ja kaljelta. On torkkuet rustia ja vannettakin on uutta ja on se mahtavan näköinen laitis. On se mahtavan näköinen. Voi vitsit. Nyt on pakko lähteä väliä pötköttille. Nuumeläisellä hienosti sunnuntaina. Aurinko noussut ja kello on 7.58, kun se on. Täällä on yö nukuttu merkittävällä turvaraolla ja se sujuu ongelmitta. Lähetäänkö Juuso syömään? Joo. Laita kengät ja lakka. Lähetään aamupalalle katsomaan, minkälainen setti tarjolla. Ei ole muuta tietoa, mutta että hotelli alimma saa kerran. Tää tuo sisältö on aalusen, jospa siellä on jotakin. Puuron tynkkää ja kahvia. Meikä näki unta tämä asti. Että oikeesti tämä asti niinku Blue Moti. Semmoseen. Sehän niinku totkesta niinku semmonen halavempi malli. Näin unta tänä asti, että Chrysler 3. Tuossa. Eikä ole nyt semmoista käyty edes kattoo. Elää nyt Jaakki, elää nähdä. Se on niinkö, mä sanon, että kun mä vuodet vielä vähän vieriin, niin nääkin jaksat innostua erilaisista autoista. Mä kyllä vähän unta, että nää oli tosta. Saataks mä herää? Se on hieno semmonen. On se hieno, ei sitä voi päin. Tuossa se on se. Tuossa meillä on se aamupala. Täällä. No niinpä nää on. Täällä on tämmönen ihan tota kotousa aamiainen. Ei oo niin koolla tuota tämä värkätty, mutta tota täällä on just kaikki sopivat hyvät setit. Vaikuttais. Ja taas mennään. Onko se aamu? Paljon kello? Vähän ne 9. Joo. Sunnuntai aamu. Ja meillä on ollut tästä muistaakseni joku 580 kilsaa tulee järven päästä. Vähän mä teen päälle. Oli ihan hyvät aamupalat. Ihan siisti hotelli. Tämmönen pikkuinen elettopakka. Muuta kuntien päälle. Keli näyttää tänään onneksi huomattavasti paremmalta. Selkeä, ei sadaa lunta, aurinko paistaa, niin ei muuta kuin on the road.
Paaja Koski, sunnuntai 11.42. Tämä limonaattia halusi tuo kuski, että pitää käydä ostamassa. Ei lopu tämä rahaa menoo saatana tällä reissulla minne. Ei se lopu. Mä ajattelin, että nyt olisi menty jo vielä pysäksellä syömätä. Tää varmaan pysähtyi syömätä ja limonaattia. Kyllä, sä syömässä kiinni. Onneksi me ollaan dievillä sen, että ei voi enää tuota niin. Nyt ei voi enää ostaa mitään. Supiille. Niin ei voi sukulaattia. Se salapauksessa. Se on. Täällä on nyt onneksi hyvää kiliä. Siinä on uusi valtti. En mä tiedä, onko tuo ihan uusi, tuommoinen tuorempi. Uudempiko? Uudempi se häättyy olla kuin Mati 502. Mutta se onkin valaametti sitten. Viitasaaressa käydään kokeilleen syöntihommaa, mutta ne purki kyllä justiinsa tuolla tilausajoitosta eläkeläisiä tuonne semmonen 80 kappaletta, että saapa nähdä, jääkö meille lihapullia ollenkaan. Olla vähisen mahdollisuudet. Kyllä sinä kävi just silleen varmaan. Sää on ruoka-aika. Sinä ei vihti sitä eläkellä ruuhkasta, kun ryykättiin vaan jonon kärkiä. Tosin oli sopiva paikka, ei oo kenenkään ruokkaa. Siinä oli väli. Me oltais täällä vielä illallakin, jos ooteltais. Siellä se on vieläkin. Juu. Mutta kun ne hakiikin kahvia ja me oltiin menossa syömään. Niin, oli, meillä oli semmonen, ei oo hirveän huono omaa tuntoista. Kukkaa ihan hyvin. No niin, aletaan syömään. No niin, ollaan päästy Oulu. Aato perille. Maki. Ei yhä. Ajamalla tuota. Katsotaan, nouseeko se uudelle pihalle vielä. Saa tunnelmissa. Letsukka käy ryksyttää jo. Joo. Mikäpä siinä? Miten meni reissu? Nyt ei oikeastaan ollut semmoista CRG-kerronta ollenkaan. Ei, meni mukaan. Se meni niin sujuvasti. Yleensä joku katastrofi pitäisi sattua, mutta ei sattu. Ei mitään. Mutta se on nyt tällä erää sitten tutustuttaa tusteriin tässä kevään aikana paremmin. Nyt ei ole pitkä viikonloppu takana kiire muihin hommiin. Niin se on over and out. Se on moro. Moro. Onka ne P-bodit ihan makka. Elää SR. Sitten kattokaa miten tää sammutetaan. Laitetaan ensin flektit pois. Sitten laitetaan sytke pois. Bensapumppu pois. Laitetaan virtaavan pois. Ja vielä vesi jostain oli pois.